No niin, tässä on nyt tämän mun projektin ensimmäinen huone, eli vaatehuone. Pieni vaatehuone, ja mä oon tän aloittanut nyt ensin väliseinän villottamisella. Siellä noin, tää on villotettu 50 villalla ääniristyksen vuoksi. Ja sitten en ole itse levyttänyt, rakentaja on levyttänyt nämä seinät, mutta mun tehtävänä on ollut sitten ruuvata nämä kipsilevyt, eri EK-kipsilevyt kiinni tuommoisilla 15 sentin välein. Kivat varjot tulee tuosta rakennusvalosta. Mun työkaluina on täällä tämmönen tavallinen käsikäyttöinen akkuporakone niin sanotusti, eli ruuvain. Ja sitten on tämmönen nauharuuvain. Tuossa on nyt näitä nauhasta olevia ruuveja. Tää on tämmönen tosi kätevä vempain. Tuolta sitten se naulitaan tonne seinään. Siitä sitten toisessa videossa, koska tää on vähän hankalaa tämä yhdellä kädellä kuvaaminen ja ruuvaaminen. Sitten on tietenkin mittaviivainta, että saa tonne seinille oikeat mitat sillä, että ne pysyy kohdallaan noi ruuvit. Tai itse asiassa tossa on parempi. Sinne merkannut aina ruuvin kohan oikealla väleillä. Ja sitten siihen kun niittaa sen ruuvin, niin hyvää tulee. No niin. Eli nyt ollaan menossa täällä kohtaa sauman ruuvauksia ja mä jatkan tästä nyt sitten ylöspäin. Niin äiskä kuvaa, että miten tää härveli toimii. Eli tää laitetaan tuohon seinäpintaa ja sitten päällä niittaus. Ja sitten otetaan seuraava mittaja. Näin. Ja tietysti tikkaat. Huippu tärkeät. Välineinä myös mitta ja kynä. Ja sitten aina mitataan 60 sentin välein tosta edellisestä ruoteesta seuraavaan sinne viiva merkintä, että mille linjalle sitten napataan taas ne ruuvit 20 sentin välein. Saumaaminen ja harjoituskohteiden vessa. Ja kuvaksetaan vessa. Näin. Ja siitä sitten lähtee tasolta ainetta tänne saumoihin, jonka jälkeen laitetaan nauha. Ja sitten kuvataan kohti sen nauhan laittaa tätä hittiä, niin noustaan tänne ylöspäin. Ja sitten yhtä lailla tiivistetään tuo sauma tällä kipillä myös tänne ylös.
No niin, tämän saumanauhan oikein mittaiseksi, niin se asennetaan seuraavaksi. Täältä ylhäältä aloitetaan kiinnittämään sitä. Ja katsotaan, että se suorana on kohakkain nyt sitten, että se ei lähde viektää linoon. Eikä tule kupruja eikä mikki päälle. Näin, jonka jälkeen se sitten vielä lastalla kiinnitetään tiukasti siihen pintaan kiinni. No, se lähti heti ruuaan. Pitää vähän oikaista. Lastaa. Näin se täyttää sitten ton sauman. Ja alhaalta toisinpäin vedolla työnnetään se ihan alas ohi. Aika hyvä. No niin, ja sitten kun saumanauha oli kiinnitetty, niin sitten sen päälle laitetaan vielä. Mä tykkään aloittaa aina täältä alhaalta ylöspäin. Se jotenkin sopii mun käsivoimille. On paljon helpompi vetää ylhäältä alaspäin näitä vetoja kuin alhaalta ylöspäin. Näinkin se voisi. No, en tiedä harjoittelussa vielä, että mikä on paraskin tekniikka. Mutta kuitenkin tätä vedetään tähän keskelle, jonka jälkeen sitten tällä isolla lastalla sitten vedetään se koko alueelta. No niin, ja siinä on sitten lopputulos. Mielestäni se oli aika onnistunut. Aika tasainen ja täyttää sen alueen, mitä sen pitää. Ja siitä sitten seuraavaksi hiotaan ja sitten päästään pohjamaalaan.